Hyvää iltaa. Tässä pari poimintaa uutisista. Etelä-Saksassa kaksi ihmistä kuoli ja kuusi loukkaantui vakavasti, kun 16-vuotias poika avasi tulen Bad Reichenhallin pikkukaupungissa. Poliisi piirittää parhaillaan taloa, johon poika on linnoittautunut mukanaan useita isältään anastamia ja ammuksia. Poliisin erikoisjoukkojen odotetaan yrittävän iskua rakennukseen. Oslossa on muisteltu 4 vuotta sitten murhattua Yitzhak Rabinia ja tunnusteltu rauhaa Lähi-itään. Lopulliset rauhanneuvottelut Israelin ja palestinalaisten välillä aloitetaan ensi viikolla. Kansaneläkkeiden tarkistuksista on aiheutunut harmia tuhansille eläkeläisille. Aiheesta tarkemmin tunnin kuluttua. Nähdään silloin. Terveessä kehossa lihakset, luusto ja nivelet toimivat yhdessä. Niiden ansiosta pystymme kävelemään, seisomaan, hyppäämään, istumaan. Kun yksikin osa tästä kokonaisuudesta heikentyy, liike pysähtyy. Fysioterapeutti tuntee kokonaisuuden nimeltä ihminen ja auttaa liikettä jatkumaan. Suomen fysioterapiayrittäjien tunnus on tämä. Eikö lika lähde astioista? Nyt tulee Finish 2-kerros-tabletti. Sinisen kerroksen entsyymit irrottavat pinttyneenkin lian. Valkoisen kerroksen aktiivinen happi pesee astiat loistavan puhtaiksi. Uusi Finish Duo Action Tabs. Ylivoimainen konetiskiaine. Yllätän mielelläni tyttäreni vaatteilla, jotka ovat yhtä raikkaita kuin olisin juuri ottanut ne pesuneesta. Siksi käytän Boldia. Boldin sisältämä huuhteluaine antaa vaatteille raikkauden, joka kestää pitkään. Joten jos haluat yllättää perheesi raikkaasti, kokeile Boldia. Raikkaus on sinun valintasi. Hyvä, oikein hyvää iltaa kaikille ja meillä alkaa kova kilpailu, mitä meillä on 3 aikaisempaa moninkertaista voittajaa täällä tänään kamppailemassa. Ja meillä on täällä Anita Hirvonen, moi. Moi ja hyvää iltaa. Viime kerran voittaja ja Anita on Riihimäeltä ja laulaja, artisti ja mitä kaikkea. Joo, vielä laulankin, mutta pääasiallinen ammattini on kyllä riihimäkeläinen. Ja taiteilet myös. Joo, taiteilet, joo. Joo, ja sitten viime keväänä. Täällä voitti veli-Matti Ranta. Terve. Myöskin viihdetaiteilija, laulaa, tanssii, soittaa, näyttelee. Tuppaa, tarjoilee. Niin. Kaikenlaista. Kaikkea mahdollista. Vihteen semmoinen monitoimi mies. Missä muuten olit tämän välin? Nyt sitten, mä olin Espanjassa. Mähän siellä uhkasin keväällä, että mä tulin hakemaan matkarahat, niin olin sitten niin. Kanarian saarilla 4 kuukautta koko kesä. Sä voitit niin paljon, että elelit koko rahalla siellä. Ihan tein töitäkin siellä. Hyvä. Vähän. Joo. Ja vieressä on juontaja Sari Tamminen. Tervehdys kaikille. Sari on kanssa voittanut monta kertaa täällä. No 4. kerta olisi nyt. Menossa. Joo. Mm. Sitten Sari on kanssa hevosten kasvattaja valmentaja. Joo, kaikkea sellaista mahdollista. Joo. Vieressä laulaja Janne Hurme. Hyvää iltaa. Joo. Laula vähän. Piti sanoa, että terveisiä Riihimäelle. Anita käski sanoa sitä. Niin. Ei sitä sen enempää. Jaha, onko teillä joku inside-juttu? Me ollaan menossa naimisiin. Joo, me mennään aina takaa naimisiin. Riihimäellä. Riihimäellä nimenomaan. Joo, joo. Eksoottista. Hyvä. Onko sulla mitään levyä tulossa? Joo, näinä päivinä 4. pitkä soitto ja siitä pari viikkoa, niin tulee Isto Hiltusen 5. kanssa tehty joululevy siihen kaupan päälle vielä. Ihan 2 totta. Levyä nyt tässä 2 viikon sisällä. Jaha, ootteko te tonttuja vai joulupukkeja? Minä olen poro ja Isto on pukki. Selkeästi. Jaha, sitä mielenkiinnolla sitten odotellaan joulun alla ja kirjailijamaisteri Raija Oranen. Iltaa. Iltaa vaan. Ja Raija on kanssa ollut Espanjassa ja juuri on tullut sitten kirja. Joo. Työstettyä ja kirjoitettua, paksu kirja onnesta ja autuudesta. Joo, se ilmestyi ihan just nyt ja tammikuussa tulee sitten, alkaa 6-osainen TV-draama. Mm-hmm. Niinpä, joo. Hieno juttu, että sitten katsotaan sitä tammikuussa, mutta nyt katsotaan tätä tässä. Ja ensimmäisenä siellä kysyy Anita. Ole hyvä. Laitetaan se oikein päin. Kyllä me tietysti nähdään se näinkin päin, mutta
Sama kai se nyt miten päin se tämä sana tässä iässä. No niin. Tämä vie. Sitten sanotaan, että taksi tuo. Tämä vie, taksi tuo. Niin se kai on. Sä et ihan varma. No, menkööt. Näin. Veli Matti. Aika jännittävä. Tää on nyt joku Riihimäen inside-juttu. Mikä vie? Raha vie, maine vie. Taksi, bussi. No jos bussilla mennään ja taksilla tullaan takaisin, bussi. Joo. Sari? Siis mä nyt mun päässä nyt koko tämän Nylon Beatin kappale. Siinä kyllä lauletaan, että seksi vie ja taksi tuo. Niin. Että jos se tämmönen vastaus voisi olla tietysti, että kysymyksen teki Anita, niin mä nyt heitän sen sana seksi. Janne. Jos on kysymys ikihanista Nylon Beatin tytöistä, niin sitten tämä on pakko olla seksi. Jaha. Raija? No arvelisin, että se ei ole vihellys eikä Olavi, vaan virta. Ei. Ei. Ei kukaan ei tiennyt vai? No täällä on kyllä Sari ja Janne, jotka ovat tienneet. Sä ovat kuulleet sen biisin. No kerro, mikä se on. Seksi vie ja taksi tuo. Nylon Beatin. Loistava bändi. Kyllä. Loistavia tyttöjä. Hienosti ovat tsemppailleet ja mennyt eteenpäin. Siis pakko sanoa. Niillä on hyvä bändi. Mutta me ollaan Anita sitä nuorisoa, joka kuuntelee, kun niin. Nuoriso kuuntelee. Niin nyt sen lisäksi, että me Janne kanssa naimisin, niin me Sarin kanssa meistä tulee duo. Joo. Läski vie ja laiha tuo. Aha, on meidän ensimmäinen biisi. Ja kumpi voitte vie. Kumpi on niin kuin sit se juttu. Joo, hyvä. No, tässä kävi nyt aika kivasti tässä jutussa, että 300 Anita, Sari ja Janne. Ja velimättä kysyy. Niin. Anteeksi. Heiluu pankissa, toivottavasti ei parketilla. Sari? Helibor, korko, korko. Janne? Korko. Raija? Korko. Anita? No, nyt tuli pelastaja kehiin. Siis ei minkään näköistä, ilmeisesti kun mä en koskaan käy pankissa. Niin. Helupankissa. No? Luuta. Ei se ollut. Se, Anita oli ihan oikeastaan Anita pelastaa. Niin kaikki muut on tiennyt, joo. No kerropas, mikä se on. Se on korko. Korko. Aivan. Hmm. Taas toi korko. Niin. Mitä se Anita on taas sanonut, että pano. Kiitos niin. Anita. No hyvä, että et sanonut. Niin. Joo. Aktiivista mutta se on joka tapauksessa väärin. Sä joka tapauksessa pelastanut velimatit. No, se nyt oli kiitos. Ihan sama, mitä sanoit. Sata markkaa teille muille. Ja Sari kysyy, ole hyvä. Niin. Tämä on myös joskus itseni, mutta sanotaan näin, että tämä höhlän nimi on Villasukan koti. Kuulitteko? Okei, Janne? Tämän höhlän nimi on Villasukan koti. Niin. Joo. Missä Villasukat asuu? Laatikossa. En minä tiedä. Laatikko, pää. Laatikko. Raija. Siis mä tumppu. Anita. Varvas. Velimatti. Saapas. Vau, yksi oikein velimatti. Yksi vieressä. Oikein vai? Joo. Ihana. Se oli hyvä kysymys. Te olette ihan saappaita kaikki muut. Mm. Saapas. Aivan. Loistavaa, Sari. Se oli hyvä. Se oli... Kiitos. Nythän kaikki tarvii villasukkia ja saappaita, kun kyllä. On syksy ja... Joo. Mä en kuunnellut sitä kysymystä. Niin. Sä, Anita, kuuntelet mua nyt pikkuhiljaa. Enimmäkseen villasukat tietysti on ehkä jossain laatikossa tai silleen, että enimmän osa vuodesta. Eihän villasukan koti voi varmasti niin, mutta meillä se... koti on villasukassa. Niin, just niin. No niin, voi tyhmyys. No, mutta 1000 markkaa Sari ja velimatti. Ai, velimattiko meillä on kiva. Hyvä. Janne. 3. asteen yhteys. Joo. Joo, eli nyt sitten tarkkana. Välillä pidempi, välillä lyhyempi, mutta aina itsepintaisesti omistajansa mukana. Raija. Muisti. Okay, hyvä. Anita. Mulla kyllä menee hyvin nyt. Aika. Joo, sekin on hyvä. Velimatti. Nyt mä tiedän. Mä ensin sanoin, että vyö, mutta sanoin, että pinna. Sari. Monta ajatusta tuli mieleen, mutta ajattelin kokeilla semmoista sanaa kuin askel. Ai, sekin on hyvä. Siis tuli askelta ja pinnaa. Mitä Raija olisi sanonut nyt? Pinnaa meinasin yrittää, ei mutta ei ole. Älkää nyt vaan sanoa. Ehkä olisit sanonut, että aurinkoisella ilmalla.
Varjo. Eikö ketään tiennyt? No niin. Ei ketään tiennyt. Mä voisin sanoa, mitä mun ystävät sanoi tähän, mutta kun tämä on perheohjelma, niin mä en sano, mitä pojat arvaili, mikä tämä on. Just niin. Mm-hmm. Mä voin sanoa, että mulla ei ole se mukana, mitä sun kaverit arvaili. Ei, mutta ne oli poikia. Jokainen voi miettiä sitten siellä vaikka kotonaan, että mitäköhän sun kaverit on miettineet. Niin. Saanko mä nyt miinuksia tästä sitten? Joo, kaverit voi maksaa osan siitä. Kyllä, saa luvan maksaa. Ja Raija, ole hyvä. Tämä on tärkeä asuste tanssiaisiin menijälle ja sellaista voi saada myös työnantajalta. Joo. Anita? Kenkä. Veli-Matti? Kenkää sitä saadaan. Kenkä. Joo. Sari? Siis tanssiaisiin, kun mennään. Siis mitä voi palkan korotusta, siis korotusta korko. Hakeeko se sitä korkoa sitten taas, että se olisi niin kuin se korotus. Mä kokeilen sanaa korko taas tähän. Janne. Työnantajalta saa tukea, mutta tarvitaanko tanssissa tukisukkahousuja? Ei. Korkokengät, palkan korotus, korko. Ei korko, ei. Kaksi oikein. Täällä on Anita ja Veli-Matti. Mä en sä, että tää on liian helppo, mutta se oli hyvä. Pari korkoa tuli. Kerros, mikä se on? Kenkä. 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 Ai, niin, se oli vähän tanssisempi. Se vähän hämäsi se, että juhliin mennessä. Niin, kai sinne nyt kengät telassa mennään niin maitokauppaan. Siis tanssikengät. Tanssikengät, joo. Niin. Voitaisiin sitä korkokenkää tyrkittää. Niin. Niin, mä ajattelin sitä korotusta. Kun... Niin, ei huono. Palkankorotuksen toivossa. Hyvin kävi Raija, Anita ja Veli-Matti kolmesta ja pieni tauko. Sytytä tekemisen ilo. Sinoperista uudet ihanat ideat. Kynttilägeelit. Upeita, uskomattomia. Tai kalvovärit. Piirrä ja siirrä. Nyt on helppo innostua ja onnistua. Tänä syksynä sinäkin osaat. Sinoperiin. Soft Embossa on ainutlaatuisen pehmeä pinta. Kolme valkoista kerrosta tekevät Soft Embon rakenteesta todella pehmeän ja vahvan. Siksi se on käytössä edullista. Soft Embo. Parasta puhtautta. Käytössä edullista. Frankin kartio Iittalasta. Topi pani vähän hulinnaksi kylällä. Joo. Kuningas kulkuretta valtias maanteitte. Olisiko hän ottanut ryypyn pari liikaa? Ei ollut ottanut tippaakaan. No, minä sitä jo ajattelin, että tolkun mies ja se Topi ei ole. Vai mitenkä sitä tänne ambulanssilla tuottiin? No niin, tilanne on semmoinen, että Sarja Veli-Matti johtaa yhdessä. Molemmilla on 1400. Oi, hyvä. Joo.
Anitalla on 600, Rajalla on 400 ja Jannella on minus 100. Kiva, kiva, kiva. Noniin, sitten. Mitä kivaa se on. Uusi kierros. Anita kysy. Taas minä. Joo. Nyt on vaikeeta. Tämä on helppo. Tämän vuoksi Sarikin on joskus taistellut. Veli Matti. Epäreilua. Mitä tuohon voi sanoa? Nyt en... Mä en... Voi oikein tällaista tietää. Taistellut. Oikeus. Mitä Anitta siellä? Mä kuulen. Kuulet vai? Onks piuhat jotenkin? Laittakaa. Musiikkia vähän kovemmalle. Joo, musiikkia kovemmalle toivoo Anitta. Ja sit tuota, joo, ja nyt veli Matti. Sari olisi voinut taistella. Oikeus. Sari. Siis mä oon taistellut niin älyttömän monesta asiasta ja mä tulen taistelemaan enemmän. Edelleenkin yksi asia, mistä mä taistelen, on tällä hetkellä voitto. Mutta voitto. Mä olen joskus, niin totta kai tämä ohjelman voitosta, 10 tonnin voitosta, mä taistelen siitä, mutta siihen, mä sanon, mä kokeilen, jos mä nyt ajattelen kysyjä, että Anita tekee kysymyksiä, niin sana väsymys. Janne? Sari kertoi ennen ohjelman alkua, että hän on ollut äänihuulileikkauksessa ja viimeiset puoli vuotta olivat niin kuin ylivoimaisen saada pelkästään puheen, niin mä veikkaisin, että ääni. No, Raija? Mulla ei totisesti ole pienintäkään aavistusta, mistä Sari, minkä vuoksi Sari olisi taistellut. Kysymys voi olla rahasta ja rakkaudesta, että pannaan vaikka rahaa. Niin. Tuli paljon hyviä vaihtoehtoja. Ei kukaan tiennyt vaan. Ei, sun olisi ehkä pitänyt viitata Sarin johonkin mahdolliseen ison työhön, mitä hän on tehnyt. Ei. Senkin pönttö. Senkin pönttö, kun mä ajattelin, että väsymys, kun mä aina nukahdan autorattiin. Häh? Mitäs mä nyt olen tehnyt? No, mä näytän sulle nyt. Kato. Näytä. Huvi! No minkä vuoksi? Huvin vuoksi. Ai mä olen pönttö, saapas. Yes. Nyt mä rupean epäilemään, että sä hei jollakin tavalla taktikoit, että sä voittaisit sen. Ei, kyllä se oli vähän vaikea. Sun ei ihan painottaa sitä vuoksi. Kaikki ajatteli jotain, Anita kirjoitti, kaikki ajatteli jotain konkreettisempaa. Niin, väsymystä ja... Mutta taistelu. Niin, taistelu oli, niin. Niin, no jos mä olisin sanonut, että työtä tehnyt. Niin. Niin sä olisit sanonut hevonen. Niin. Me ihan. Jaa, tuli 500. Miinus 500 ja veli Matti. Mä mietin, kysynkö mä helppo vai vaikean, niin ajattelin, että mä kysyn tämmöisen omituisen. Eli vihje kuuluu, lämmin, pehmeä huvila. Sari. Lämmin, pehmeä huvila. Siis mä ajattelin, että pilvilinna olisi niin kuin pehmeä. Lämmin, pehmeä. Ne on ihan erilliset vihjeet. Aha, no erilliset. Lämmin. Se on lämmin. Se on pehmeä. Se on huvila, villa. Villa, myttymä ja pahnakasa, heinäkasa, olkikasa. No, lato. Heitä nyt joku. Lato. Janne. Jos tämä on omituinen, niin mä voisin sit sanoa kuitenkin tavallisen vastauksen. Makuupussi. Jaha. No, meillä ei ole sillä tavalla... Yhdyssäne, mutta jos ne on ihan väärin, niin saat sanoa. Raija, jos yrittäisi niin, että jos villa on huvila, niin lampa on villaja, eli lammas. Anita. Sänky. Voi ei. Kerro, että edes meidän kirjailija tiesi. Ei kukaan. Ei, kyllä hän myös sanoi sen niin, villa on huvila. Ja Sari sanoi myöskin sen villa, mutta sitten hän vastasi kuitenkin jotain muuta. Se oikein vastaus oli villa. Siis mä en ymmärrä, miten tämä huvila liittyy tähän. Villa, sanotaan korjaa. No niin, pönttä lämmin. Aivan, hankohan on täynnä erilaisia velloja. Mä yritin varoittaa, että tämä on vähän omituinen. Kuule, kannattaa vähän helpottaa täällä. Sä muotoilet pehmeä kuin huvila. Niin. Kuule, me ollaan sen verran pehmeä porukka. Jos on pehmeä huvila, niin silloin se on lampaan villa. No mie nyt tykkään kysyä tämmöisiä omituisia. Voi ei, vähän väärin kysytty. Tytöt ties tavallaan, Sari. Miinus 500. Vähän tasottuu ja Sari kysyy. Ai, mun kysymys. No niin, kuunnelkaapa tarkkaan. Kolmen naisen laulussa tämä vanha on nyt tallissa. Janne. Hevosihminen kysyi tallikysymyksiä. Mitä sinne on viety? Rukki. Raija. Riimu. Anita. Voi hemmetti, kolme naista. Kolmen naisena. No, riimu. Veli Matti näitä uusia.
Veli-Matti? En tiedä, ketä näillä kolme laulajaa on, mutta tallissa voisi olla vanha hevonen tai kana tai koni. Mä sanoin, että tää koni. Ei. Tytöt on täällä alhaalla, onneksi tiedä. Oletteko te tienneet? Joo, Anitakin. Vähän on ihmeessään, kyllä joo. Oliko se metrotytöt, jotka laulatta vai vanha Riimu on nyt tallissa? Kolme naista. Mikä vanha? Vanha Riimu. Riimu. Joo. Tiedätkö se semmoinen, mikä on päässä, kun hevosta talutetaan? Riimu, hyvä tytöt. Tytölle kolmesta. Hyvä. Ja Janne. Et sä koskaan kuullut Riimusta? Olen kuullut, mutta kiitos Sari taas hevostyttöaiheisista. Olen nähnyt. Hyvä kysymys, Sari. Joo. Se oli musiikkiaiheinen kysymys. Oli joo. Musiikki. Vain vanha Riimu on nyt tallissa. Hyvä Anita. Joo. Ja nurkkaan jäänyt satula on vain. Huomaa, että sun äänihuulet on leikattu. Joo. Hienosti niin, sä voit olla laulamaan. No niin, otetaan vähän aina välillä vaikuttaa tätä pumpsipummista, mutta sehän on silleen kiva, että tulee. Me harjoitellaan tätä uutta uraa. Sitä tulee Ja vaihdetaan muutakin kuin vaatteet. Niin. Selvitettiin pojille myöskin tämä laulu tässä, ole hyvä Janne. Selväksi tuli. No niin, lyhyesti ja ytimekkäästi nyt tarkkana tytöt ja poika. Puussa ja painossa. Raija. Puussa ja painossa. Niin. Puussa ja painossa. Tarkoittaako se kirjapainoa? Vai jotain punnuspainoa? Niin. Puussa. No hei, se leima. Anita. Oliko se kaksi erillistä vihjettä vai? Joo. Puussa. Ja painossa. Lehti. Veli-Matti. Nyt ollaan kyllä tosi pihalla. Puussa on oksia, lehtiä, lintulauta, ujo piimä. Painossa, mä sanon, että painossa on semmoinen niin kuin ripa, mistä pidetään, mutta en puussa mitään ripaa ole. Lintulauta. Joo, just Sari. Mä oon ihan varma, että mulla olisi oikea vastaus niin kuin ihan tässä huulilla, mutta se on tosiaan vaan tässä huulilla, se ei tule nyt siitä pois. Mä ajattelin niin kuin semmoista, että painovoima, siinä on, painovoimassa on oma laki. Ja sitten, no yleensä kyllä puussa on kyllä latva, mutta jos tässä kohtaa ajatella, että se voisi olla myös sen laki, niin mä en saa sitä oikeat sanaa, mä heitän sen laki. Joo, mutta ei se ollut se. Joo, ei varmaan. Älä. Mitä? Kai joku tiesi. No Anita on vaan tiennyt. Hyvä Anita, loistavaa. Mikä se oli? Kiitos. Juu. Se oli Jannen kysymys, eikä? Se oli Janne, hei. Niin. Nyt Anita, tarkkana sitten. Ai sä ei ole siihen nyt aturpaa. Ei vaan kun. Ja teillä on tosi kamppailu siinä. Niin. Joo, joo, sit, ai kauan, kun mun äänihuuliin tuli kyhmy, kun mä huutasin ihan kovasti. Anita ja Janne 1000 markkaa, siis lehti. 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 Raja oli ihan oikeasti vähän niin kuin painohommissa. No niin. Joo. Se on painossa, kun se tulee painosta. Niin, mutta joo, tää oli nyt tämmönen juttu. Just. Jos joku tietää siihen vastauksen. Se oli hyvä. Mä olin pihalla, kun se lintulauta ei. Anita ja Janne 1000 markkaa, Raija kysyi. Hyvä Janne. Hyvä Anita. Saadaan vähän sinne hääkassaan. Kyllä. Tämä on eräs viime aikojen muotiammatti, joka voi johtaa taisteluun puntarin kanssa. Anita. Anita. Se on varmasti ammatti. Iike. Olisiko rakennus? No, No. Ootan nyt ihan pikkusen, pitää antaa mulle aikaa. Joo, kyllä tässä koko ajan aika kuluu, tuomari. Onko se kaksi erillistä vihjettä? Oli kyllä, joo. Mitkä ne oli, saisiko ne uudelleen? No semmoinen muoti ammatti ja sitten tavallaan ongelmia, oliko se painon kanssa? Laiduttaja. Saattaa tulla. Mä en nyt ole ihan varma, tuliko nämä nyt ihan oikein. Voitko ystävällisesti toistaa sen, että minä sanon vaan väärin tätä vihjettä, Anita? Eräs viime aikojen muotiammatti, joka voi johtaa taisteluun puntarin kanssa. No niin. Se oli vähän sinne päin. Se on joko malli tai mannekiini.
No. Nyt sulla on ollut niin paljon aikaa, että nyt on pakko no, mennä mä sanon eteenpäin. Malli. Että moi ja veli Matti. Mä sanon, että kokki. Sari. Siis puntarin kanssa, mä ajattelin sitä sanaa, muotiammatti. Televisiossa hirveästi nyt nämä säijutut ollut, niin totta kai mä ajattelin, että juontajaammatti, se on hirveä tämmöinen muotiammatti, kaiken maailman koulut ja hössötys ja pössötykset. Mutta mä sanon, että meteorologi, kun siinä on se ilmanpuntari. Janne. Anitalo oli jotain kivaa siellä, mutta vähän aikaa tuli ohjelman vartioista, että nuoret haluaa hirvittää sitten sinne painon vartija. Ei, vartijakin oli hyvä ja täällä oli paljon hyviä. Yksi vaan oikein, veli Matilla. Hieno. Musta oli ihan itsestään selvä. Mikä tämä nyt oli? Joo, siis niinku... Kerro mikä se on. Kokki. Kokki. Oli tää kokki sotajuttuja? Ei. Ei, mut siis kokki. Taistelun puntarin liho liikaa. Säijutut on aika paljon kyllä sit lisää. Mitä? Anteeksi. Liho liikaa, kun kokkailee. Mitä niin. Se tarkoittaa, että nykyajan muotiammatti? Kokko. Se on ollut viime vuosina niin. Erittäin. Siis, niin. 15 vuotta sitten kokki ei ollut mitenkään arvostettu ammatti ja sitten 80-luvun lopussa siitä tuli. Aatella. Kyllä. Ja 1000 markkaa raaja ja veli Matti. Kiitos. Yes. No niin, vielä entään yksi kierros niinkä. Okei, hyvä. Ja Anita kysyy. Nyt tulee pitkä sana. Meillähän jäikin vähän loppuaikaa näköjään tässä. Laulussa. Niin? Laulussani. Jaha. Minäkin olen tällainen aatelinen. Veli Matti. Voi vinden, pakko myöntää, että en ole kuunnellut. Riihimäkeläinen aatelinen ainakin, mutta... No? Kylän aatelinen, sanotaan. Sä. Kylä. Prinsessa pieni, sekä sydän että mieli. Prinsessa. Janne. Sitten kun me mennään Anitankaan naimisiin, niin sitten tulee Ilan kuningatar, mutta mä veikkaisin, että se on tällä hetkellä prinsessa. Mhm. Raija. Kun ei muuta keksi, niin sanotaan prinsessa. Prinsessa on oikein. Onneksi veli Matti ei tiennyt tätä. Hyvä veli Matti. On tiennyt. Anteeksi, mä oon oikein tunnetin tyhmäksi. Prinsessa pieni. No, sekä niin, sydän että mieli. Oletpa sinä tyhmä. Lyön minua. Katsonpa minua. Lyön, en lyö. Hei, hyvä, hän pelasti sinut. Joo. Kiitos. Näinhän oli sovittu. Se tuli niin äkkiä, kato. Satanen kaikille muille. Silloin kun menee äkkiä, ne pitää pelastaa. Totta kai joo, hyvä. No niin, nyt on sitten ensimmäinen kilpailu ohi. Tilanne on semmoinen, että veli Matti johtaa 1900. Joo. Mutta wow. Älä nyt yhtään lähde mihinkään vielä tupliniin, äläkä muuallekaan. Nimittäin Sarja Raja on ihan siinä kinterellä, heillä on molemmilla 1800. No niin. Oi, niin. Oi. Lähellä. Anitalla on 1500. Oi. Ja Jannella on 1000 markkaa, anteeksi. Tähän on hienoa. Tosi hyvin on mennyt. Joo. Naiset yrää. Naiset yrää. Tyttöilta. Ja aika tasaista ollut sillä tavalla. Etten sanoisin. Huomenna sitten me jatkamme näistä samoista tilanteista. Olemme olleet hyvinkin näppäriä. Joo. Tällässä illan aikana. Ja voidaan pelata sitten veikkauksen peliä huomiseen asti. Joo. Sitten 16:30. Että huomenna nähdään kello 18. Sari, sun pitäisi vähän keskittyä näihin musiikkikysymyksiin, mitä mä sulle ojennan. Mun pitäisi vähän, ne pitäisi, mun omaa. Kyllä pitäisi tietää. Siis hupin vuoksi sä siis keitsaat mennä. Epätavallisen runsas valikoima. We are family. E tu, Brute? Visne tu poco un suki? Rübedeckers mi bisse. Kamala tupakan haju.
Ei haittaa, Febreze poistaa haju. Febreze on uudenlainen tapa poistaa haju kankaista. Suihkuta verhot, matot ja sohvan. Febreze! Rakastan makua, vihaan hajua. Pidän siitä, vihaan sen lemua. Febreze ei peitä pahaa hajua alleen, vaan tunkeutuu kuituihin ja poistaa hajun turvallisesti. Kun se on kuivunut, on hajukin poissa kokonaan. Se tehoaa. Huuhteluaineiden lähellä. Febreze poistaa pahan hajun kankaista kokonaan. Se tehoaa jopa näihin. Tavallisen juhlavia mekkoja juuri nyt 195 markkaa. We are family.